mulla vastas on vetämässä räppiä KBP, kikkeli vatkaa ja pässin pää. Aloitellaan siitä ja sitten tämä MC varmaan palotellaan siinä hetkessä. Tää jäbä on ihan jäässä ja sanoo, että meininki on letkeetä. Koita sen korvata sillä, nyt sorvata jäbä, poistetaan korvat ja silmät. Joka paikka, et osaa lainkaan. Joka päivä todellakin teet vaivaa joka paikas. Se on vitsi selvä peli, tai selkä meni. Se toivo, että hemmetti veli. Oispa tullut joku vitsi muu vastaan. Nyt mä pyydän yleensä tolle jäbälle puuatkaa. Kun se on juu paskaa. Ja nyt mä pyydän Santerille vitsi hurratkaa. Tää jäbä murhatkaa. Kun sä battlät ton jäbänkaan, niin sä tänä battlät turhaankaan. Sä saa turpaa vaan, sä oot ihan pätkä. Sere räppäs tästä jätkäs, kun räppäs turhas jätkäs. Silloin kauan sitten, mut joka tapauksessa sitä jäbän sairaan nihkee. Jep. Joo, eli paidas lukee isä, poika, pyhä henki. Selittää, miksi jäbä on yhä renki. Mä oon se herra, joka tulee sut servaan. Ja tietysti tarjoan sulle ikäikan jälkeen kermast. Että kestät, se on niin karvast. Hävitään mulle, no paskan marjat. Minkä teet, kuttuu tänne vaan päätä räpis. Se tarkoittaa sitä, että meikä äkkii pistää sut säkkiin ja sit säkki säppii. Pistetään sut sinne ja heitetään järveen. Meikäläinen ei jaksa katoa kun joku tärkeä. Nää koittaa täällä vähän alkaa särkemään. Mun korvia mut ihan vittu sama koska ärsyttää semmonen vaan mua. Ja se tarkoittaa, että joudun taas tuntaa jäbää hoitelemaan ja jutua. Jatkamaan niin, et se vaan pistetään takasin pussiin. Mä otan sen ja hautaan skutsiin. Ja sen jälkeen tietysti laulan sen mutsinkaan. Se hautajaisissa, sellas se on meno meidän paikkakunnalla. En voi summata, siis tätä enempää toi jäbä tullaan murhaamaan. Ihan varmasti, eikä sille voi mitään muutakaan. Mä voin jatkaa tällä samalla tyylillä. Räppän juttui tosi tylsii. Mulle kovin hyvin pyyhii. Meikä katto naisi sillä silmällä, mut ne ei päästä mua pylsii. Sika tylsä tyyppi, ei edes räppä rytmis. Susta ei tuu mikään muu kuin tän battle virallinen WC pyyhin. Me siis nyhkii, jääpä todellakin niinku PC nykii pääs. Mä en oo yhtään kiitollista, jääpä psekoilee kuin Windows Vista. Ja meikä voittaa vaikka uskovainen, jääpä mukaan jopa virsi kirja. Hyvin settejä säädään, mä räppän suohon ja löysun raamatun päähän. Joo, sakota just joo, ja koko yleisökin vitsi pakota uskoo. Isä, poika, pyhä henki, joka päivä pärähtää musta paremmin kuin hyvä sensi. Voitan kypäl MC, tää on parempaa kuin vetäis tupla voltin kypämetris. Eli sikas killii, sikas siistii, tämän tulo oli vika tikki. Vedän nyt se vika freelis, mut se oli vika tikki. Viimeinen vaihtoehto kuin pika vippi. Nyt on mun vuki, jäibästä on kuoriutunut joku uusi rudi. Tulee tänne mulle jotain saarnaa. Ja varmaan väittää seuraavaksi ettei blada. Mutta mä tiedän kyllä ettei tota kaava jaksa kuunnella. Kun se vaan alkaa tossa jotain paskaa. Mulle jauha aina sama tavalla. Mut eihän se haittaa, me kyllä tavataan sit radalla. Ja siellä katselen tota punaista lippist. Mä sanon siihen kippis. Varmaan joku Ferrari sponssis. Tulle tuli sitten notti. Vedetään nyt hipsterin kortti esi. Meikäläinen tulee tänne katsomaan tota jäbä, joka koittaa jälleen kerran saada mut ottaa jotain blokkaa, mut ei tuu tapahtumaan kun mä korkkaan ja koukkaan kurvia. Sen jälkeen tietysti tehdään niitä surmia, mut se on se perusjuttu juuri. Meikäläinen tulee ja sitten jaksaa vetää sut juuri hoitoon. Sieltä sä tuut ja sen jälkeen tää duuni hoitoo. Meikäläinen palkkaa jonkun jäbä, koska mä joudun jälleen kerran kuvaamaan sua kun sä räpät. No minkäs teet vittu tänään? Yeah.